Jenna Laukkanen, onneksi olkoon hienosta Suomen ennätyksestä. Kiitos. Yli puoli sekuntia lähti vanhasta SE-ajasta pois. Odotitko itse tuollaista parannusta? No, kyllä mä odotin sillä tavalla, että jos vaan kaikki sattuu nappiin, niin kyllä ihan luottavaisin mieli lähti, että kyllä se voi lähteä siitä. Mutta kyllä tämä silti oli pikkuinen yllätys, kun katsoi sinne taululle unin jälkeen. Miltä tuo uinti teknisesti tuntui? Se oli ihan älyttömän hyvä tuntus. Aamulla oli tosi vaikea, että huomasi, että eilinen paino kuitenkin se 3 vinstaa. Mutta nyt oli tosi paljon parempi ja tuntui tosi hyvälle. Tuo 200 metriä on pisin rintaut ja matka. Jaksoitko nyt hyvin loppuun asti? Kyllä omasta mielestä jaksoin. Valmentaja saattaa olla sitten eri mieltä, mutta kyllä omasta mielestä jaksoin kyllä paljon paremmin kuin esimerkiksi aamulla sitten. Tämä oli sitten aika lailla täydellinen uinti vai? No kyllä se oli, että kyllä ihan nappisuoritus oli kyllä tähän vaiheeseen. Ja mitenkäs kisat vielä jatkuvat? Huomenna sitten 100 metrin rintauinnilla, että sillä jatketaan ja toivotaan, että sielläkin tulee sitten hyviä suorituksia kanssa. Sinulla on nyt näistä kilpailuista jo 2/5 sijaa alla, 50 metriltä ja 200 metriltä. Miten se on mahdollista näin äärimatkoilla, samanlaiset sijoitukset? No en mä tiedä, voi olla se, että mulla on hirveästi tämä nopeus nyt parantunut. Me ollaan siihen keskitytty tällä syksyllä ehkä enemmän, niin se on varmaan se ainakin parantunut. Mutta en tiedä kyllä, että miten sitten niin kuin näin hyvin on voinut molemmat kulkea. Ja tänä syksynä on vielä sitten joulukuussa MM-uinnit ohjelmassa. Mitenkä sinne saadaan paukut riittämään? No kovaa treeniä kuitenkin silleen, tai suht kovaa treeniä vielä näiden kisojen jälkeen. Pitää muistaa sitten tehdä hyviä harjoituksia sitten näidenkin jälkeen, ettei jää tyydyttäydytä vaan näihin tuloksiin sitten. Hienoa, tsemppiä vielä Sataselle. Kiitoksia.